Sä oot niin tää. No ite oot just tollanen velkainen roppu. Ai jaa, no mitä yhteistä on sulla ja kattila? No, kumpikaan ei oo pannu. Hitto, miten hyvä! Katja, mun se yks vitsi. Mitä yhteistä on sulla ja kattilalla? No kumpikaan ei oo pannu. Äijä, toi oli mun vitsi. Hei, älä nyt. Ei siinä oo sun nimeä. Hei Liisa, tulkaa tänne. Simulla on ihan törkeä hauska läppä. Hei, meikälä näette nyt viittää jengiä. Me nähdään myöhemmin. No, ehkä ne kohta unohtaa. Harri, herranjumala. Muistatko yläkoulusta? Simo. Mitäs sulle? Joo, ihan hyvä. Ei oo helppo olla Suomen kovin vihreä moguli. Kuvattiin just mun viimeinen leppä. Viimeinen? Joo, kun ei toi mun vitsi oikein enää pure ihmisiä sillä tavalla niin kuin ennen. Ja ei oo nyt kehitteillä mitään uutta. Niin se sun vitsi. Niin, pitäis alkaa keksiä jotain hienoa. Niin, itekin piti perustaa firma, mutta ihan yritykseksi jäi. Hei, toi oli hyvä. Hei! Ootko kuullut tätä? Ilona, anna kyllä. Hei, rauhoitu vähän. Saat mulle jo velkaa. Olis sulla niinku joku pankkiautomaatti. No, et tietenkään ole mikään pankkiautomaatti. Mä annan vaan tarvii vähän rahaa. Ja muutenkin mitään väliä ollaan pikkuvelalla. Jussi, itse asiassa saat mulle 372,80 € velkaa. Ai se on niin paljon. Siiri, tuu tänne. Saat mulle vieläkin velkaa sitä Megiksestä. Ai niin, joo. No mulla ei ole rahaa, mutta mä sain synttärilahjaksi tämmösen arvan, niin jos saatat tän. No, tuliks voittoa? Mä voit just 700. Häh, älä joo, näytä. Ai säätänä, mä ostan kengät. Joo, ja sit ne mun velat. Ilman muuta. Mä käyn eka maksaa siskolle vähän velkoja, mutta sit sä teetin sun rahat. Okei. Okay. Jussihan on ainoa lapsi. Moi, sori et mulla kesti. Ei mitään, hyvä et pääset. Eikä mä tullut kauan ottaa. Ihanaa, että et suutu. Siis Siiri on just semmonen, että se suuttuu niinku ihan kaikesta. Ai Siiri muka. Ei se vaikuta yhtään siltä. No, ei varmaan vaikutakaan, mutta Siiri on kyllä kunnon kieraileva korppimatka oikeasti. Aika pahasti sanottu. Niin, mut sulla voi kato sanoa kaikkea, kun sä oot niinku ihanan chill, etkä semmonen kärttyinen kullikasvo niinku Siiri. Siis se, miten se puhuukin silleen, hei minä olen Siiri. Siis onko edes vähän tekopyhää? Mähän nyt oikein ymmärrä. Siis joskus mä vaan toivoisin, että kasa ammattilaispaineita paisikin sitä noitaa pitkin seiniä. Hei, ota vähän iisiä. Se saatana ämmä ei ansaitse mitään iisiä. Mä en tajun, miksei se vaan itse tajua, kuin kauhea se on. Hei, nyt se soittaa. Onko edes vähän psyko? Moi rakas. Ei oo yhtään paha paikka. Mä oon täällä kahvilas tän paska Ilkan kanssa. Joo, just se. Siis se, jonka henki haisee ihan siltä, että se olisi syönyt pöntöstä suoraa paskaa. Joo, mut hei, mun pitää nyt lopetella, ettei toi shake ala riehuu täällä. Heippa muru. Sori tosta. Mitä toi oli? Mitä sä puhut musta tolleen? Ai mitenkä? Ahaa, ne kaikki kakkasyömisjutut. No siis mä sanoin ne vaan sen takia, että se monster ei pahota mieltään. Sä oot mun paras kaveri oikeesti. No mutta tommonen paskan puhuminen ei oo kivaa. Ei ookaan. Siis kelaa, että jotkut pyörii sellaisten kanssa, jotka puhuu toisista paskaa. Siis esim. Siiri. Hei, nyt mä voin olla puuttumatta, että sä puhut sun kaverista ja meidän Siiristä. Siis nyt on kyllä joku väärinkäsitys. Kuka sä oot? Mä oon Siirin isä ja mä en tykkää siitä, miten sä pilkkaat täällä toisiaan. Ei kun nyt mä tajusin, siis mä ja tää mun kaveri puhuttiin yhdestä sarjakuvahahmosta, eiks niin? Eikö ei miten se oli, että Siiri on semmonen kärttyilevä kullikasvo? Siis ei, siis mä voin selittää. Hei, vois mä mennä, kun mulle lähtee bussi? Voit mennä. Sä et lähde mihinkään. Mitä sä aiot tehdä mulle? Mä ymmärrän sua. Sä oot pieni vihainen ihminen, joka ei osaa päästä tunteitaan. Mutta ei hätää. Tästä lähes sua vaivaa joku, niin sanot sen mieluummin päin naamaa. Ei luulisi olevan niin vaikeeta.
Moi, mitä sä teet? Nähdäänkö? No joo, muuten. Mä oon menossa Timon kanssa leffaa. Timon? Ois mun Timon? Sun Timon ja sun Timon. Älä oo niin omistushalunen. Saako me olla Timon kanssa 4 vuotta kimpassa? No joo, mut me ollaan menossa vaan leffaa. Ei maailma siihen kaadu. No ne käy vaan kerran leffassa. Ehkä ne ei tee mitään sen hullumpaa. Moi kulta! Älä yhtään kullittele siinä. Se ghostit mut Saakan takia ihan niinku meidän juttu ei ois merkannut sulle mitään. Hei Siiri, älä nyt viitti. Me ollaan Timpsukankaan vaan kavereita. Juu, no olis tota muut. No, kerro nyt vähän mitä sul menee. Eikö sulla ollu niitä bändijuttuja kaikkea? No, mä oon nyt tässä vaan opiskellu ja sit Mikaelin kanssa tehnyt niitä bändijuttuja. Siis Mikaelin? Siis sen Mikaelin? Niin, siis se meidän luokan Mikaelin. On sulla otsaa! Häh? Mulla oli Mikaelin kanssa juttu 3 vuotta sitten, ja nyt sä yrität sitä. Mitä sä itse? Lopeta. Mua on nyt loukattu tosi pahasti, ja se tuntuu täällä asti. Hyvästi. No, miten sun päivä on mennyt? Ihan jees. Paitsi, että meidän piti nähdä Kertunkaan, mutta se ei ikinä tullut paikalle. Se ei vähän mietityttää. Ehkä se ei vaan haluu nähdä sua. Mut älä anna sen masentaa, sillä muista, että mä oon aina sun frendi. Sä oot oikees. Kiitti, Lassi. Mikä toi oli? Se on varmaan meidän kissa. Mut eihän teillä oo kissaa. Onko hiljaa? Mulla on tuolla ylhäällä vieraita. Lassi, tämähän on aivan naurettavaa. Miksi sä pidät meitä täällä? Mä pidän niitä täällä siksi, että te ette tuolle mun ja Ilarin ystävyyden väliin. Minähän on Ilarin isä. Hiljaa. Lassi, me ei olla Ilarin kanssa kavereita. Mä vaan lainasin sitä kynää fysiikan tunnilla. Miksi mä oon täällä? Sinä pidät nokkasi kiinni. Paha ystävyyden sabotoi. Yritit nähdä tänään Ilaria. Mutta onneksi saa sen estettyä tänään. On Ilarin terapeutti. Tästä sinä et kyllä selviä. Hiljaa! Tätä saa kalapäätä kuukautta. Mikä siellä oli? Ei mitään, joku lehti myyjä. Okei. Okay. Hei, pitäisikö meidän käydä tossa teidän lähikaupassa? Siinä on tullut uusia hullu hauska myyjä, joka tekee TikTokkeja. Ai jaa, no näytäpä.